Jos olet aina halunnut tietää, miltä Chatuchakissa näyttää ja miten sinne pääsee, niin lähdepä mukaan. Me lähdetään just nyt Chatuchakin markkinoille. Ne on aina viikonloppuisin täällä Bangkokissa. Chatuchakin markkinoita kutsutaan maailman suurimmiksi markkinoiksi. Siellä on 15 000 näyttelijäasettajaa, tai onko se näyttelijäasettaja? No kuitenkin semmoista kauppiasta. Me mennään nyt tänään sinne Samun kanssa ja katsotaan, eksytäänkö toisistamme vai ei. Me näytetään, että miten sinne pääsee tältä Siamin alueelta. Me otetaan Skytraini ja Siamin asema on se, miltä lähdetään, ja Mochit on sitten se pääteasema, mistä pompataan pois. Siitä on pikkuinen jolkottelu sitten sinne markkinoille. Siellä on ihan kauheasti kaikenlaista erilaista ostettavaa. On ihan antiikista ja lemmikkieläimistä, nuorisomuotiin ja naisten miesten vaatteisiin, kodin sisustustarvikkeisiin ja niin poispäin. Kohtapa näette, minkälaista siellä on sitten. Sinne markkinoille kannattaa suunnistaa kello 11–16:30 välisenä aikana. Se aukeaa kello 6 ja se on ilta 6 auki. Kesällä on aika tavalla kuuma, joten aamupäivä on se, milloin sinne ehkä mieluiten kannattaa sitten mennä. Mutta toisaalta siellä menee kyllä koko päivät ihan sama. 11–16:30 muista se. Mutta lähdetäänpä reissuun ja toivottavasti kaikki menee ihan hyvin. Vähän seikkailua täällä. Selvä homma. Nyt on mielenkiintoiset hetket, nimittäin mä en muista yhtään, miten täällä pitää lippuja ostaa ja miten tämä homma toimii, mutta ihan kohta se selviää. Tuolla on lippuautomaatti, mennään sinne. Select destination station on screen. Mochit. Number of cards. Elikkä me ollaan tuossa Siamissa ja me mennään tonne Mochittiin, kun me halutaan mennä tonne Chatuchakin markkinoille. Ja me otetaan 2 noita korttia. Ehkä mä pistän rahaa, setelin. Tadaa! Ja mites päin tää pitää laittaa? Kokeillaan noin. Okei. Jee! Me saatiin täältä kortit ja vaihtorahat. Kätevää! Superkätevää! Sitten vaan jäädään oikealla pysäkillä pois. Tuolla niin pystyy seuraamaan, että missä mennään. No, hienot systeemit täällä ja ihanan viileä. Tutkin näitä kortteja vähän tarkemmin, niin selvii, että tap to enter ja insert to exit. Eli näitä kortteja ei kannata hukata tässä matkan aikana. Meinaan, että ne näytetään sitten tai syötetään koneeseen siis sitten päätepysäkillä. Otan mukaan vettä. Täällä on kuuma. Täällä siis ilma ei kierrä juuri ollenkaan. Noiden tuulettimien ansiosta sentään vähän, mutta aika lämmin täällä kyllä on. Oli pakko tulla tänne ilmastoituun. Thank you.
hierontapaikkaan. Maksaa 150 patia puoli tuntia ja 60 minuuttia 250 patia jalkahieronta. Tulee tarpeeseen tosiaan. Mutta tää on varsin kiva istuskella välillä täällä. Selvittiin hengissä. 4 tuntia tiukkaa shoppailua. Sinne saa siis aikaa menemään ihan tolkuttomasti. Me käveltiin murto-osa sitä Chatuchakia. Aika monta säkillistä. Kaikki toi. Mun reppu on täynnä tavaraa. Siellä kaikki maksoi siis 200 tai 100 tai lopuksi jopa 10 patia. Se on jo halpa. Todellakin käymisen arvoinen kohde, että suosittelen. No niin, saa tykätä ja jos haluat samanlaisia videoita katsoa jatkossakin, niin tilaa kanava. Kiitos, moro!